Me pistettiin Foodora lähetti aseelle Aleppaan ja tänään me testataan kaikki Fatserin patukat, mitä sieltä löytyy. Viimein pääsin sinne keittiöön, mihin mun chatti on kohtaa mua lähettää. Uncalled Voiko for. tuoda aloittaa tuolla? Aika uncalled for. Ei mitään, lähdetään. Mutta tavallaan kuitenkin self-burn. Mä en sanonut mitään, mä en ottanut osaa. Jos mä dippaan käteni tänne ja valitsen vaan ihan sattumanvaraisesti jonkun. Sopii vallan mainiosti. Ensimmäinen. Vanha klassikko. Tästä se uusi versio, eli tää on tää No niin, crunchy. Crunchy. Kristillinen tasajako 3 osaa siitä. Muista, että näitä on kuitenkin aika paljon. Niin, Joo, se on totta. Me voidaan ottaa täältä siitä vähän vaan. tämmösen niinku Joo. pienemmän. Siitä vaan. Ui, Okei. mun pala. Ei ole kippistellä. Tästä ei ole monta aikapäivää, kun oli pääsiäinen, kun tätä tehtiin. Niin. Mä maistoin niitä pääsiäismunia. Ja se oli semmoinen, niin se oli suklaamuna, minkä sisällä otetaan semmoista niin pätkisvaahtoa. Mä oon kekkaa mikä pätkisöveri. Ei, siis tässä on joku ominaismaku, mikä niin kuin rakastelee mun makuhermaa. Tää on siis ihan, Joo, anna tulla vaan niinku ihan siis, kunnolla, mitä niinku, what do you really feel? Vaikka mä en oo ite pätkis, mutta mä siis, jos tässä nyt joku kouluarvosana pitää antaa, niin tää on ihan 9,5. Ihan ehdoton lemppari pätkis. No mä oon itse vähän silleen, että toi niinku minttu, mä en oo ehkä niin mintun sellainen niinku biggest fan, mutta toi crunchiness ja kaikki, niin kyllä se on niinku solid. Se on solid kassi. Niin mä sanon, että tää on kyllä niinku upgrade siihen originaaliin. Se originaalikin on hyvä, mutta tuo crunchiness tuo siihen vähän semmoista pikkasen lisää höystettä, niin Kyllä. mä sanon, että toi on mulle kanssa semmoinen niinku 9 tuote. Okei, Kyllä. aika kova. Sitten otetaan seuraava potilas sitten. Katsotaan, mikä se tulee. Fami. Onko tää jotain kasarijuttu tai Nyt päästiin 70-luvun? Mä en asiaan. tiedä. Siis tää näyttää toi paketti jo itsessään, että tää on joku vanha klassikko ja nyt... Tämä on pehmeää tryffelitäytteinen suklaa. Okei. No tää on nyt jo vähän rikki, Uus koska tää pitää- on yksi mun lemppareista. Ai Että on. tää on nyt jo vähän Mä en ole silleen ikinä niinku, kuullutkaan Okei. tällaista. Ulkonäkö saletti täytteenä. Joo, Onko? siis semmonen... No niin, juu. Se näyttää semmoiselta, Tää mutta se ei näyttää nyt siltä oo toiselta. kuitenkaan niinku... Mikä se on semmonen... Aika pehmeä koostumus vissiin. Niin on. Täällä on joku banaani Jefferson Mä- sisällä. Noniin. Chin. No 10. Mä sanoin jo, tää on mun lemppari. Okei, ei tässä ollut banaani. Hazelnut truffle filling, joo. Lähtis tilaukseen. Ei mun. Tää on vähän tämmönen patukka, mikä on isovanhempien luo kaffeen jälkeen, niin siinä on, tiedätkö Tiedätkö, kahvin kaadalla se on Niin, aika hyvä. kahvin kanssa tommonen pikku Johan nyt. jälkiruoka. Eikö tää mene sitten teidän ikäluokkaa kuitenkin Ei, ihan? no ei. Okei. No niin. Ja heti. Okei. Heti ruvettiin ampua. Mun ongelma ehkä ton kanssa, että se on liian pehmeä. Joo. Siitä puuttuu vähän tekstuuri. Okei, Joo, joo. fair. Pieni pakosta otetaan kohteliaisuuden vuoksi aina isovanhempien luo. Mä annan 7,5. Oliko tää nyt ykköskymppiiksi? Eikö tää nyt ole ykkösesti? Näin, mulle myytiin tää ainakin. Joo. Tää on 3. Mutta tää voidaan säästää loput sulle. Joo, Okei, tää on kiitos. sulle. Matkailvässä. Mä otan tosta matkailää. Joo, sun matkailvässä. Kiitos. Seuraava. Klassikko. El Zuvel. No kuka tästä nyt ei tykkää? Tää on jätiajat ollut tää, mutta tarkoittaako se, että se on hyvä, kun se on ollut jätiajat? Muistakaa, Ei että välttämättä. tääkin on maratoni. Että niinku, Mitä ne oliko, tosta kun ottais tuon kuorutten pois, niin mitä ne oliko junnuna syötin, katon niitä semmosia, mitä oli tommonen täytyy noin valkoinen, tiedät, muistaaks te sen? se keksee siis. Niin, Niin keksee sen. Niin, ne ei semmosia, tiedä. Ja Niin, ei, mä ei muistan sano niin, niin, vähän mutta mitään. tiedä mitä, niin. Tää on mutta- vähän niinku semmonen sehän on, täyttely. niin, Varmaan onkin. Eikö nimenomaan onkin. Nimenomaan onkin jalostettu tuote siitä. Ja muista Fatseri Hölki. No joo, näin, no mitä varmaan. Tämä on ehkä niinku vähän jopa semmonen- överimakea. Niin, mutta aika kuitenkin sellainen pehmeä maultansa. Okei. Et se nyt ei överimmistä päästä mun mielestä. Mä menen taas sinne isovanhempien luo Aha, kahvipöytään. Jaha. Siellä on sufferi. Siis lapsuus tästä tulee. Ja mieleen. lapsuus tulee mieleen. nyt ikävä sinne. No ei, näin, isovanhemmille. mutta kun mä en tiedä, siellä on aina niinku tämmösiä on tarjolla, niin Silloin kun minä olin okei. nuori. niin silloin kun mä olin nuori. Mä heitän, ei mikään ehdoton lemppari, ei nuhan, onko mä heitän vaikka Tässä on nyt selkeästi. Voiko puolikkaita antaa? Voi. 6,5. Kukaan. Mulla se on 8-. En mä tiedä, onko mä liian lempeä tässä mun arvosteluissa, mutta Ei, se on Sä klassikko. taidat tykätä suklaasta, ei se kato. Tämmöstä tää on. Kumma juttu, mä en edes syö hirveästi suklaata. Alright. Tämä mikä tarttuu nyt. No tämähän on sitten Erilainen Kato, pätkis. pätkis on. Kismet-pätkis. Kismet-pätkis. Otappa noista nyt selvää sitten. Niinku, Kismetti tietyllä on tavalla. hyvä. Niin, no varmaan kismetti ja pätkiksen yhdistelmä. Kato, turkulainenkin on messissä. Joo, ei pelkkä hattuterinen ole tämä. En mä tiedä, mistä sulle maksetaan. Jep, just näin. Mä voin tässä jo valmiiksi sanoa, en tykkää tosta tuntumasta. Toi on semmonen liian... Okei. Toi on- Sulla on selkeästi Toi on jotain liian keksi keksivä. tämmöisiä Toi on liian suklaata keksivä. vastaan. Mutta tiedätkö Sulla mitä? on Toi on joku juttu. autossa syönnin näkökulmasta erittäin huono tuote. Juu, ja varsinkin kun olisi ottaa jälkikasvuun, niin tämmöisen kun laisin käteen, niin Niin. on koko auto kismetissä. Niin on.
Just kävi siivoakin täällä, mutta kohta Huono annetaan hetki siivoja käydä. uudestaan. Pätkikö se maku pikku minttu sieltä? Aika hyvä. Niin, Mä oon Kismetin ystävä, niin mäkin on kyllä. mut se minttu ei jatkoa. Mä tykkään, Ei jatkoa ja toi niinku tykkään enemmän. koostumussenkaan. Originaali on parempi kyllä kuin tää, että toi vähän rokottaa toi pätkis. Mä antaisin tälle varmaan itse 6. Ehkä tää on 7. Mä taisin antaa 9,5 siihen ensimmäiseen, niin ihan vaan sen takia, kun koostumus on mitä, niin 8,5. Niin kuin sanoin, pätkis. Mutta ei huolta, meillä on enää kuin parikymmentä jäljellä. No joo. Seuraava crunchy. Oi. Caramel nougat. Siis toi on joku 12,5. Mulle Okei. Caramel and nougat. Ja just kato, nyt on suolaisia krispejä toffe hasselpähkinä nougattina. Noniin. Tää on niinku ihan best. On tää kyllä hyvä. Tää on nyt vähän liian chewy. Hyvä toffe saa. Hetkinen, kuka jätti syömättä? Mikä juttu? Monta palaa sä leikkaa? Siinä meni koko patukka, et selkeä winner. On hyvä. No minä se voidaan tykkää. Pikku toffe puskee tuolta noin pikku hasselpähkinä siihen crunchiin. On täydellinen. Meillä on kyllä ihan eri niinku makupaletit. Ei lähde. Liian chewy. 11. Tykkään. Hei, Paras patukka mitä on. Ei, antakaa tulla vaan, mutta 11. tää on 5. Tää on liian chewy. Tää on liian makea. Tää on liian kaikkea. Ihme, että tykkäsitte tästä, mutta ette siitä suppelista. No ei vielä ole kertonut mistä. Ei, kyllä mä Ootko täällä tykkään. vielä viime? Niin. Kyllä mä tykkään. Okei. Kyllä mä tykkään. Ihan Mä tykkään. Toi on loistava. loistava tuote. 2 vastaan 1. Happy siinä. Niin, kyllä mä 9,5 annan. Kova. Haluan yhden nyt joku Kassi jokerin yllätyksiä tuotteen. täynnä. Okei, mikä nyt? No niin, Turkin pippuri. Oh no. Taitaa olla lakritsi kyseessä, kyllä. Mä tykkään tästä varmasti. Nyt tää on semmonen, mikä jakaa Tässä- kyllä tässä- mielipiteitä vahvasti. Joko sä tykkää. Mä olen syönyt noita niinku turkispepperin tuotteita niinku useita satoja, mutta mä en ole ikinä niitä syönyt tolleen pelkästään. Niinku. Täällä on siis sisällä. Siis toi on niinku sukulaku. No joo, käytännössä, mutta siellä on Turkin pippuri saa. Tää on erittäin hyvä. No, Mä sanon sen verran, kyllä ihminen pitää pikkasen masokisti olla, että tämmöstä niinku tulisi karkkeja ruppea syömään. Et minkä, se on makea karkki. Tai niinku sweet. Niin se on yhtäkkiä tämmöstä tulista. Ei se on tulinen jo. No. Mitä se nyt onkaan? Tässä on nyt. mä sanon ihan No suoraan. on siellä nyt jotain hiljaa. Mä sanon ihan suoraan, mä en oo lakritsin ystävä. Tää on niinku ykkönen mulle. On se tommonen, No, ei no. tää nyt tulinen ole, mutta Sä oot, mikä vauva sä oikein oot? no niin, niinku silleen, että näen, että joku tykkää tästä. Kyllähän toi niinku tuolta tulee buff tonne supielin toi täyte tuolta. Ja mä heitän koostumuksesta tykkäsin, aika pehmeä semmonen hyvä lakritsi. Ei mikään kova, ei ihan hampaisiin kiinni. 6. Mä taas tykkään lakusta, mä tykkään salmiakasta ehdottomasti. Ei tähän paras lakuvaihtoehto ole. Itselläkään ei, niinku, jos pitäisi valita, niin ei olisi ykkösvalinta. Mutta siis koostumus oli hyvä, laku oli hyvä. En kutsu sitä tuliseksi, mutta sellainen pieni ehkä pippurimaisuus sieltä tulee. 6,5 suoritus. Kyllä mun pikkasen ottaa kielentämään. Kyllä se jotta tulisuus oli, mä väitän. No niin. Tryffeli, Karl Fatser. Se on joku ihan uusi maku. En ole kyllä nähnyt. Tää on tämmönen premium tuote. Taas mennään sinne kahvipöytään osioon semmoinen. Vähän joo. Mitäs koulukuntaa te olette näiden kanssa, että imeskelläänkö näitä vai purestetaanko näitä? Purastaa. Ota kohti vaan. Oho, alta 3 sekuntia, niin ei ole makukaan jäljellä sun. Ei se menee niinku ykkösellä. Niin kai näitäkin vois sit niinku pyörittää ja kielittää. Ja... Aika tummamakune tryffeli. Täyteläinen. On. Tulee Täyteläinen. mieleen. Mut aika tumma maku. Siis semmonen vähän kahviomainen jopa. Mutta ei toi nyt kyllä mulla kerkisi mennä noista. Ei. Se on ehkä vitonen mulle. Mä kyllä tykkään tryffelistä, mutta tää ei oo mun favorite tryffeleitä. Kyllä vielä toi niinku... Tää on vähän tämmönen, että kyllä tää varmaan ihan hyvä on, mutta ei mun makua. 4. Vanhempi ruokakritiikki. Niin, tää varmaan ihan hyvä. Saaks tuohon vielä sun nimeä alle? Juuso Jokinen. Varmaan ihan No mä hyvä, näkisin- mutta ei ihan mun Sunnuntai, Hesari. Voisi ihan hyvin jonkun kahvinkaa. Niin. Joo, kaffe. Tiedän, mä antaisin ehkä tälle jonkun Pystytkö te, miten te muutenkin, niin jos on levy, niin en mä pysty sit syömään kuin se yhden riviin. Niin, mä sanoisin, että ehkä 2 riviä on semmonen meikäläisen kerta Se on kyllä aika syöttö. maks. Seuraava potilas sitten täältä. Nyt joku jokeri. Ei, nyt No niin, nyt tuli se tumma suklaa. Se. Suklaa saatiin nyt sitten. Jokin Bring it näkee on. pahaa unta jo. Bring it on. Ei, mä oon vauvasuu. Tää on vähän sama asia kuin tyttöystävä ilmoittaa, että tykkää kissoista. Niin jos se ilmoittaa, että tykkää tummasta suklaasta, niin tää on niinku täysin red flag, jos tästä tykkää. Aivan. Onko ihan oikeesti? No nyt mä voin sanoa tähän sitten, että mä tykkään tummasta suklaasta. Että...
Oi, Mäkin kyllä harrastan tummaa suklaata. älkää nyt jumala. Joo, kivet sille. Mitä enemmän se on maitoa, sen parempi. Mauva suu. Vauva suu. Ei, mutta tää vaati vaniljakastike. Jaha. Tää on se kahvinkaan. Mitä me aina hankaisti irti. Tää on vähän semmonen, että jos sä tarvit oikeesti suklaata semmoseen, että sä et halua vetää montoa palaa ja sä haluat taltuttaa semmosen makeen Tää on himon. joku niinku ero. Tää on just se. Siis mä antaisin tälle 10. Kyllä tää on 10 mulle. Nolla. Superhyvä. Tää on 8 mulla. Pikkasen tätä suklaata. 4,5 tunnin YouTube-video. Ja sit tää kaikki lenkille. Just näin. Joo, kyllä pitää. Onneksi on sali tuo. Syö se nyt, kun sä tykkäsit Okei. paljon. Hyvä. Okei. Ei tykkää, jolla tukee. Turkulainen roskis, kaikki menee. 16 Se meni, suklaapatukaa niin täällä on vielä elällä. jäljellä. Aivan, se on Täällä on vielä lounas. jäljellä. Rupee tumma suklaakin menee. Monta lounasta syöt päivässä? Jaha, mikäs siellä on? Serina! Tää on Ai, kyllä ai, kieltämättä. Tässä on asia, mille mä oon kyllä vähän perso. Okei. Eiks nyt päästä niinku siihen mummokategoriapöytään? Nyt mä en ole ikinä nähnytkään, kyllä mä en ikinä kuullutkaan, että on Fatserina ton näköinen paketti. Ei mitään kärry koko tuotteesta. Ihan for real. Ei Siis for real. mistä päin sä oot? No Turust, mutta et... Tää on No kyllä ei niinku mikään ihmekään, että sä OG. tiedä mitään suklaasta siitä sä Turusta. Ei, minkä mä ymmärrän sinappisia vaan, mutta onko tää joku vanha klassikko? No onhan tämä nyt Onko tää klassikko. nyt ajaton Nyt klassikko? tunga se turpaasi ja ole Lähetäs hiljaa. nyt tänne sitä Ole hiljaa pakettia, ja tunga se älä suuhus. Fatserina, ihan oikeesti. Never ever mä oon kuullut. Älä nyt viitii. Mä oon kyllä kiven alla oikeesti elänyt. Joo, ihan hirveä. Jaffa Älä keksi. jaksa. Mä en ymmärrä sitä, että joku on niinku niitä jaffakeksejä joskus ja päättänyt, että ne on hyviä juttuja. Ja sit, miettikää, Preach. sen takia Amen. me menee niin saakeli huonosti välillä Suomessa, että mennään ulkomaille, niin joku kysyy, että tuodaan suomalaisia tuotteita, niin mitä me sinne viedään? Jaffakeksejä. Se on ihan hirveä tuote, ja niin on tämäkin. Aivan vastaava kuin se 0. Joo, ei kyllä meidän jatkoa, mutta ehkä ei noin tunteikas oma. Tää on Hedelmät solid hedelminä. 5. 5. Solid 5. Ihan niinku provosoidakseni tätä turkulaista tuolla, niin mä Sen syön takia- toinen pala. Tää on niinku meidän vientituote. Ja niinku, tää on niinku käytännössä jaffakeksi. Eikö se ole? No se kyllä maistuu aivan jaffakeksillä. Nyt Se on kyllä hyvä ihmettää, kuka semmonen. missä mua kuin Lapissa silloin tällä. Toi on 9. Pettuleipäkin on parempaa. 9. Iso puu, eikö se ole? Ja kapo. Ei. Anteeksi. Eikö tässä ole banaania? Oho. Joo. No on tässä rummi. On tässä joku semmonen. Eikö se ole? No vähän semmonen liköörimäinen. Tällä kun se nyt on pienellä palana syö, niin aika vahva rommi itse asiassa tuli. Todella. Likööri tuli suu. Joo, ei tää niinku pikkulasten kaikki oo. Eikö ihan oikeesti? Joo. Tää on niinku mummolla hommaa hyvin vahvasti. Niinku tässä kokonaiskuvassa, niin tää nyt tää on, niinku, mullekin vettä tää on siellä siellä. kategoria alapäässä, että annetaan tälle vahva kakkonen tälle kapolle tässä hetkessä. Eikö tää on jotain pulaajan tuotetta? On puuttunut jotain joku papuihin ollut varata jotain suklaajuttuja. Ja vähän rommia, mikä sen parempaa. Eikö pettuleivästä juonnettu? Ihan Joo. Kylläpä tuli vahvasti toi. hirveä tuote. Hirveä tuote. Terveisiä Fasseri. Joo, hei, sori, hirveä. Joo, kiitoksia vaan Fatser. Musta tuntuu, että tää pitäisi olla vähän tämmönen hienostuneempaa makua, ja mulla ei ehkä sellainen oo vaan. Että No. mä annan itse tästä nyt 2. No ei, niin. Rommi, tämmönen vanha ajan pulakarkki. Kovaa settiä. No ihan vaan sen takia, että se on pysynyt markkinoilla 50 vuotta. En kyllä tiedä minkä takia, niin annetaan 1. Olipa hirveä. Jaha, dummele kismetti. No niin, nyt päästiin asiaan. Nyt alkoi niinku... Niin, Nyt alkoi mitä te olette kirjoittaa. mieltä tästä näin, kun näitähän tulee nyt, että just niinku pätkiski on, jäätelö on, kismetti on kaikessa mukaan. Nyt tää Dumble. Dumblen siis perusmakuhan on ihan loistava. Niin on, niin on. Siis aivan niinku On. parasta aprimaa, mutta onko te niinku aina avoimia tämmöisillä Joo, kyllä näistä on. Joo, ehdottomasti. riskipölytyksillä? Kun sieltä voi löytyä joku bängeri. Sieltä Joo, voi se löytyä joku sellainen, Marianne joka kismetti oli mun mielestä toimii. tosi hyvä. Eikö se ole? Se on, ja siis on. Mutta onko tässä nyt sitten taas se koostumusasia? Tää on vähän tämmönen välipalakeksimäinen tää. Kyllä mä tykkään. Oho. Täällä on semmonen vasa mikä on näkkileipää semmonen keksi sisällä ja siihen vähän päällä dumplea. Dumple on hyvä. Me like. Joo, täytyy ottaa vielä tosi paljon. Ota toinen vielä. Toi maistuu ihan eroa tuonne pienen palan kuin tämä isomman. Jatkoon. Kato nyt. Ottakaa hetki. Mä sanon 9. Tässä on pehmeä maku, dumle. Toimii melkein minkä Joo. tahansa kanssa. 9 on ihan vahva. Ja kismetti, kova. Tässä tää toimii. Tässä tää toimii vaan. Joulun peesa, 9 on oikein hyvä. Toi kombo vaan nyt toimii paljon paremmin mun mielestä kuin toi kismet pätkis. Että Dumble vaan toimii. Joo, mä oon samaa mieltä. Jos itse se dumple, kun sä vedät tosta näin,
patse suuhun, ei paljon parempaa ole. Mutta tästä puuttuu se toffee sieltä sisältä, tai mikä siellä on, kinuski, mikä siellä on. Joo, Eikö se ole kinuski, joo. Se puuttuu tästä näin, sen takia mä voin ränkätä tätä. Tämä on säälittävä yritys kusepuolella. Se vaatii sen toffeen sieltä Ja vastaan vedetään niin, että heilat. Just näin. Yes. Karl-Pater vadelma jogurtti. Best. Tää on hyvä. Best. Mä voin luvata, että ihmiset kanssa on samaa mieltä. Ui. No pinkkejä rakeita, vähän semmoista pientä. Lähti toi päällitäyte suus niin kuin näin pois, jonka alta paljastuu pieni vadelmainen peitto, Perfect. jonka alla pikkasen ehkä jotain maitosuklaata. On toi vaan Tää hyvä. on masterpiece. Mutta nää on tämmönen tuote, tätä ei voi montaa, niin oikein kokoinen tää. Juu, On ei täydellinen. enempää. Ei tarvii suklaalevyä. Se on just patukka silleen, se tekee just sen, mitä patukan pitää tehdä. Aika hevi on. 8. Mä annan tälle 10. Mä annan 9,5. kärkeä. Vitsi, tekis mieli antaa 10, mut sit... Ei, kyllä mä annan sen 10. Kyllä mä annan sen 10. Kyllä se on sieltä oikeesti masterpiece. Karl Fatser. Bravo. Pienet sille. Tuo oli hyvä. Mä tykkään lakritsista, mutta tää menee. Niin kuin lakritsi, suomalaiset tykkää. En kyllä, ne on hirveä keksintö. Hyvä vaihtelu. Tää on suklaaseita. Hekkonen. Toi vadelma. Kyllä. Okei. Joo. Joo. Lakritsin puolelle niinku vaan. Huomaat sä alat löytää itse uusia puolia. Näköjään. Sä tarvit vaan oikeanlaisen lakritsin. Oikein hyvä ja kiva jälkimaku, kun ne puraset ensimmäisen kerran, niin Se on vähän semmonen freesimpi. Vetää Se on cha freesimpi. juice, tiedätkö toi Joo. vadelma ja lakritsi. Tää on solid 8. Ei, mutta Tää on solid 8 mulle. Mut mun mielestä tää hoitaa taas patukan tehtävän. Sen on tarkoitus riittää, sen patukan. 8. 8. Mä en oo lakritsin ystävä. Se on freesi. Silloin kun tekee pieni, niin... Katsotaan sitten, mitä seuraavaksi tulee. Oh my. Jos voisin skipata, niin ottaisin skip. Tää on vaan niitä patukoita, kun tiedätkö, otetaan tämmönen pois, niin siellä on 15 000 plus 65-vuotiaista huutamassa konttoriin. Eli tuohan kaikki patukka. Tämmönen pitää olla markkinoilla. No maistetaan. Palautetta tulee. Sitten voidaan alkaa niinkö huutele. Tässä on vähän sitä banania. Niin tää on vaan banaanimainen kyllä. I'm so sorry, mut ei tää ykkönen. Sä et saa niinku mitään tuntumaan tästä. Tää on paras näistä. Täytyy myöntää näistä dakapoja näihin samaan niinku akselin meneviin. Tää on ihan ok. Mutta taas yksi tämmönen. Ihan liikaa. Ei pysty. Entä jos mä sanon tuossa numeron? Mä sanoisin, että tää on sellainen 5,5. 6. Hei. Noniin. Noniin, täältä varmaan tykkää. Täältä Onko tykkää. joku minttu krokantti siihen? Niin... Kato nyt. Baby, come here. Shocker. Shocker. 11 maistamatta. En ole ikinä maistanutkaan, mutta 11. 2 viikkoa kestävä räkätauti ja nenä ihan tukos. Tästä kun hönkäset on röörit auki. Aika hyvä tuoksu. Oi. No nyt on kyllä crispy. Minttu crisp maitosuklaa. Niin tommosia pieniä palleroita. Niin, no ei mitään. Minttupalleroita. Toi suutuntuma on hyvä, mutta minttu ei kuulu suklaaseen oikeesti. Onko tää vähän niinku, että ananas ei Make kuulu madness pizzaan? up. Onko se niinku sama? Ei, mutta ananas menee pizzaan. Niin, mutta tää on varmaan ihan samanlainen keskustelu. keskustelu. Tuo jälkimaku tonne, kun se vähän pyöräytät kieltä tuolta. Kyllä mä tykkään. On hyvä. Number 9. Tää ei oo huono, tää ei oo huono. Kyllä mä voisin nähdä tilanteita, että mä syön tätä. Se Mihin on minttu sit freesi, kuuluu? ja sitten on suklaan se semmonen pehmeä. Ei. Stop the madness. Okei. Ei kyllä mun mielestä minttu ja Sen suklaa, tälle ne puhuttelee. Sekasin minttu. Mä annan Muista ysin- toi. mä annan- mä annan Sekö se ysin- nyt ysin oli? kanssa. Multa tulee 7. Mä No, voisin aika- syödä aika tätä. generous, aika Ei oo huono, mutta minttu ei vaan kuulu. Rupee kääntyy. Aika Mut generous. se tuntuma, semmonen crispy oli hyvä. Nyt alkaa olla niinku Alright. sukaruleveli vaan. Original! Yes. Täällä on sisällä siis niinku näkkileipä, mikä on korotettu suklaalla ja joku vaan Näkkileipä. Eli keksisuklaat ei oo Minkälainen näkkileipää täällä Turussa on? Siellä on semmonen vasa. parempaa siellä on semmonen näkkileipää vasa. selkeä. Sinä sun näkkileipäsi. Ei, mutta kun tuote on niinku epäonnistunut. Suklaa saa syödä aina sosiaalisissa tilanteissa. Kaffi, pieni suklaa. Pidä tämmönen suuhun ja koita vähän vastoin etiketti puhua samaan aikaan, niin jumalauta höyhenet tai tommoista niinku purun lentää. Tätä näkkileipäpurua vaan lentää sun suusta. Näin. Kato vieläkin. Ja nyt sitä on sitä puruutua kaikki paikat. Eihän nyt jumman klavit hyvä suklaa vaadi juotavaa siihen, että sä pystyt puhumaan tämän jälkeen. Nyt on ihan kuin Sahara-autiomasuus. Loistava, Ymmärrän tämän loistava pointin. tuote. Helppo 8,5. 0. 8. Kyllä tää on niinku lapsuuden yksi favoriteista. Joo, mutta Menee sinne top 10. Tiedätkö sä mitä? Turkulaisten pisteitä ei lasketa muutenkaan, niin se on kaikki ihan, ei sillä väliä. Pätkis. Noin. Ja mitään muuta et tarvi
Noin. Ihana minttu. Raikas pyrähtelee. Koostumus on loistava. Niin mä sanoisin, että tää on tässä kokonaiskuvassa semmonen, no 7-. En voi olla yksin tämän kanssa. Minttu Noniin. ei kuulu suklaaseen. Tää on ihan freesi, joo. Mutta jos sä syöt suklaata, niin et sä nyt halua niinku hampaita pestä samalla. Et se on, tässä ei ole niinku mitään järkeä. Kommenteissa Kutonen. pitää jengi laittaa, että onko ne pro minttua suklaassa vai Joo. ei. Sillähän Aivan se- loistava tuote. Lähtee aina hyllystä mukaan. 10. Oho, Wow. Paras. Yes. geisha. Miksi feelings? Tää on kans ollut iät ja ajat. Mutta syystä. Syystä. Koska tää on niin On ainutlaatuinen. Kuitenkin näistä patukoista, jos sä lähdet miettimään tätä makupalettia, niin tää on sellainen, mikä eroaa näistä kaikista muista. Toisin kuin teidän nämä mintut täällä. No niin, äläpä nyt rupea. Don't discriminate. Ei heru ymmärrystä. Mä jotenkin pitkästä aikaa keissa, toimin tähän näin. Mutta tää saakelin pähkinä tää näin. Mä väitän, että itselläni toimii paljon paremmin niissä joulusin etenkin niissä konvehtirasioissa, missä tulee geishaa. se on Se on kyllä hyvä. Niin semmoisesta formaatista parempi kuin näin. Valid. Et sille mä annan semmosen, mä sanon sille 8, mutta tälle mä annan 5,5. Nämä pähkinät on semmoisia, kun toisin pienessä, maistuu niinku ihan pyllyllä. Semmoinen oikein semmoinen vahva pähkinä tulee nyt tuolta noin. Mun mielestä se ei ole hyvä. Vahva pylly. Vahva pylly Nyt tulee lähtee. sieltä. Semmoinen. Mä en tiedä mitä pähkinöitä ne on. Te tiedätte jossain. Varmaan niitä, mitkä on. No ei ne ole pähkinä. En ole pähkinä suuri ystävä. 3. 9,5. Tuttu lapsuudesta, ollut vuosia ja ei syyttä suotta. Oikeasti se kuuluu sinne paalupaikalle. Tämä. Oikeasti yhdeksi johtotähdistä Carl-Fatzerilla ehdottomasti. Näillä mennään sitten. Näillä mennään. Joo. Niin, seuraavaan. Ei muuta kuin seuraavaa. Oi. Ja päästiin On taas hyvä. crispy-kategoriaan. Susu. On hyvä. Crispy. Tämähän nyt on sellainen, että irttarihyllyllä niin lähtee aina mukaan. Juu, se on totta. Sieltä Se tulee lähtee muuten, ne on aina. tommosia, joo. Ne on Se tommosia. lähtee. Pääseekö kiinni? Pääsee mukaan. Alright. Pääsee mukaan. Onko tuossa joku toffeekin? Vai miksi tätä nyt sanotaan? Sanotaanko siinä mitään? Toffee täytettä riisimuroja. Tämmönen niinku suklaa, missä otetaan crunchia, niin se on aika täyteläinen ja semmonen. Tää tuo kivasti koostumusta. Pikku toffee sydän siihen. Kiskis rakastelee. 9. Tosi hyvä. No mä antaisin tällä niin kuin 9,5. Oho! Oho. Tuo koostumus ja maku ja kaikki, niin se puhuttelee. Se puhuu mulle, että syö mut. Syö. Mutta No niin. en syö. No, Kunnioitetaan. mieluummin ostan just irttareiden Sori. terve. Aivan. Mutta en silleen ehkä tämmöisenä patukkana. Sehän on tämmönen, kun sä otat se sieltä. Mut Se on, kasi. se on tämmönen. Kasi. Ne tuo ero. No siinä vähän enemmän on toffeeta sisällä. No joo. No Mä oon Nirso. Minttu ja Suklaa toffe. kohtaan mä oon Nirso. annettiin minun. Oliks tää nyt joku setup? Oli. Alkaa, se on kevät kuulee ja kukkii ja kaikkea. Mä sanoin, että se on se kismetti, kun sitä pölyä on vieläkin tuolla niin paljon ylhäällä. Ei oo helppoa. Tää on Oikeesti se kismetti. kakaopulveri. Se on nyt kaikki tuolla. Enää 1, 2, 5 jäljellä. 5. En syö Sir, suklaata sinne saatana niin. puoleen vuoteen. Joo. Hän. Joo, ei. Joskus Niin. tehdään sit sipsit. Siinä on niinku, mä ajan vaikka mistä ympäri Suomea tänne näin, kun meillä on sipsi, kaikki maailman sipsit. No, mä oon kyllä ihan messissä kanssa. Joo, siis se on niinku. Mä oon, Siinä- mä oon kans persasuolassa. Joo, ei kun. So that's ne my menee babe. 100 My kertaa babe. menee enemmän, joo. Eli Oi. selkeästi suolainen. Ei, mikä sieltä löytyy? Klassikko. Maito suklaa. Fatserin Ding, sininen. ding, ding, Fatserin winner. sininen. Se on niinku staple. Kulinarismin kautta makeismaailman niin hittituote. Tähän se kaikki perustuu. Ja siis, Vientituote. niin vientituote ja siis auta armias, kun meet ulkomailla ja otat sitä paikallista suklaata, niin se on ihan hirveetä. Sä oot 2 viikkoa, pari viikkoa asut jossain ulkomailla. Mitä ensimmäisenä ihmiset haluaa, kun ne tulee Suomeen? Tai mitä esimerkiksi, kun mä lähden kaverilla jenkkeihin, mitä ne sieltä toivoo? Fatseri. Ja ruisleipä. No se ruisleipäkin aika hyvä. Aivan loistava. Aivan loistava. Ei yhtään liikaa. Sä tykkäät siitä suklaamausta, että se oikein tulee sieltä semmonen Tää on 10. suklaapappu Tää on tulee 10. läpi. No sen kerran kun tekee mieli suklaata, niin sä haluat syödä suklaata. Mutta tää on niinku kaikilta osalta tasapainoinen. Kyllä. No, raikas makeutta, se ei ole semmonen liian kahvimainen tai semmonen styrkka. Lähtee. Aivan, ja tähän ulkomaalaisetkin ihan sattuneesta syystä niin tykästyy tähän näin. Kyllä. Eli kyllähän tää niinku Se on 10. typpi. Tää on 10. On hyvä. Hei, Joo, what can you lähti. do? Joo, Paras. lähti. Niin. Kato mikä voitto on onnen voitto. Aha, Fatseriina. Ja crunchy.
Mä en aio jos maistaa. No pakko sen maistaa. Mutta... Hei, sulla ei ole jonkinlainen sellaista vaihtoehtoa. Ei taida olla, ei taida olla. You're gonna love it. Tää on kyllä hyvä. Mä en ihmettele, että crispit on oikein trendikkäät. Nää on oikeesti aika hyviä. Mä sanoisin, että on ehdottomasti parempi kuin se pelkkä Fazerin 6. Tää menee samalla viikolla mun 9. Tää on hyvä. Sun mielestä. On tää parempi, eli- mutta kyllä mun niinku itku tulee kyllä se, kun niinku- appelsiini ja tämmönen marmelaadi ja... Mikä marmelaadi? No, on tää- Missä tää helvetissä sä näet marmelaadi? marmelaadia? Tää on niinku laardi. Sun päässä se on kyllä marmelaadia. Jos vertaa just siihen Se valtaa sun, jaffakeksiin, niin se sellainen... valtaa sun tommonen makea marmelaadi appelsiini. 1. Okei. Valkosuklaa. Oho! Nyt Tykkään. päästiin niinku top 10 listoihin oikeesti. Mut siis Carl Fazerin tää... Mikä tän nimi nyt on? Onks tää sinivalkoinen? Mitä tää on? Mutta tää on best. Mulle tää oli ihan makea. Mä oon herkkupeppu. Mä tykkään tosta jälkimausta, että jää toi valkoinen suklaa sinne päällimmäiseksi. Tasapainottaa kivasti. Ei tarvi ottaa kaffeen kanssa, voi ottaa ihan näin. 8. Tää on 4. Oh! Ei arvoa. Liian äklö mulle. Ymmärrän. Mulla tulee 9. Onks mä ollut jotenkin nyt tosi armelias täällä vai onks mä niinku vaan... Tuliko nyt rupea vaan helpommin. niinku ne favoritit täältä? Hei, tiedätkö, final two. Keishaa. Ja crunchy. Crunchy on Geisha teema. crunchy. Selkeä. Tuotannolle terveiset, teillä on aika paljon suklaata tuossa vielä syötäväksi. Juu, siinä on. No crunchy, mä en tiedä mitä siinä on, mutta se tekee siihen jonkun tommosen tasapainottavan. Jollain tavalla toi, kun se rouskuu vähän hampaissa, se sitten ei tuu niin heavy sit mausta. Niin kyllä, se on ilmavampi. Oikeesti. Se on kevyemmän oloinen, vaikkei se välttämättä ois. Siinä Just on vähän näin. sellainen. Siinä on pieni tollanen, joo. Mä en tiedä, onko se nyt se valkosuklaa vai mikä, mutta tääkin on ihan aivan liian Okei, äkkimakea. Jotenkin se niinku hyökkäs päälle. hyökkäs päälle. Hyökkäs päälle. No joo. Oli vähän niinku päälle karkaus. 4 tollekin. Joo. Ei ole nimenomaan pohjilla, ei ole mitään merkitystä tässä. Mä otan sen verran, pähkinä ei ole hyvä. Ei vaan oo hyvä, en tykkää noista pähkinäistä. Crunchy tekee pienen. Jos nyt joku pakottaa, niin otan Anopin Siis- pöydässä. Se salt caramel oli loistava, pätkis oli Loistava. hyvä. Niin. Niin tää jättää kyllä Niin. niinku sellaisen vähän, että ei vaan oikein nyt lähde. 3. Itse normikeissa oli parempi. En muista mitä annoin keissalle. Tää on 7-. Okei, nyt Crunchy ei niinku Nyt ei, se lunastanut. toffeen sisus ei lähde, mutta tää on hyvä. Mä Hei. voisin ostaa tän. Viimeinen potilas. Mä voisin. Anna tulla. Aha, Ja viimeinen crunchy! Oli Dumble. Ja nyt. Ja crunchy. Anna tänne. Salted Nyt caramel, ehdoton lemppari. Tässä jo paljastettiin, että tykätään kumminkin niinku tosi paljon suolasista mausta. Ja nyt tulee niinku makea ja suolaisen yhdistelmä. Nyt Hanamika. Mä jätän sulle tohon oikein tommosen isomman palan nyt, kun nyt on tommonen puhe. Nyt mietit tätä. Ai, Mietit okei. tätä, koska tässä voi olla voittaja. Kato. Näin se on. On hyvä hei. No Dumble toimii. Onko vähän painaa niin? Kato. Joo. Noin kato. Näin se tulee herroilta. Just näin. Ja nyt mä tykkään toffesta Joo, siitä. niin Nyt on. se jää vähän tohon noin. Se jää pyörimään tonne. Se oikein vispaantuu tuolta takahampaista. Eli Joo, jos ei olisi syönyt 23 aikaisemmin, niin tää olisi niinku... Siis joo, jos tää on sulla Kymppi. ekoissa. niin, nyt se on vähän. Nyt tässä Mutta kohtaa- unohda ne. Joo. Kun tässä on nyt ehkä vähän liikaa toffeeta mun makuun, et siinä voisi olla ehkä enemmän tota crispiness-juttua. Niin mä antaisin tälle korkeamman numeron, mutta tää on 7,5. Makupaletti on kärsinyt. Chef's kiss. Jos mulla olisi makeen nälkä, niin tää olisi todennäköisesti just se, mihin mä menisin. Yhdistyy kaikki, mistä mä tykkään. Crunchy, Dumble, salted caramel, suolainen olematta kumminkaan suolainen, makeus, ne kaikki kombot tohon noin. Pehmeä toffe, jää tonne pikkasen, ei kumminkaan silleen, että tälleen 11. Paras. Aivan paras. Ehdottomasti. 11 on aika kova. 90 skaalalla 11 on aika paljon. Joo, mä annan tälle 9,5. Tää on niinku lähellä hipoa täydellisyyttä. Sä aika jalat suustani tossa. Siinä kyllä yhdistyy niinku todella paljon hyviä asioita. Ja vaikka se rokottaa mun puoli pistettä, tää oli se 84. Joo, se saattaa. Patukkaa Niin. tässä kohtaa. Et vähän sellainen, että jotain se vielä, koska se
Fatseri perussininen oli vaan niinku 10. Joo. Kyllä. Se on vaan, niin, se on, Se on, toimii. joo, Se on vaan niin sika hyvä, yksinkertainen toimiva tuote. Ei enää suklaata palaankaan. Ei enää. Ei. Suklaat on maisteltu. Kyllä. Ei tarvi hetkeä maistella. Ei tarvi hetken maistella. Ja Makeen nälkä taltutettu. mä lähden tästä ajamaan Turkuun. En usko, että nukahdan matkalla. Meidän sokerit on tapissa. Noniin, hyvä. Mutta siis mun mielestä me päästiin aika kivaan lopputulokseen. Näin Vanha on. klassikko voitti ja siihen sitten vähän erilaisia mikstureja alle, niin aivan loistavaa. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja seuraava kerta. Nähdään.